Morjesta. No niin, nyt lähdetään Jussarosta kohti Porvoota. Se oli joku 74 mailia. Kello on varmaan jotakin 7 vähän yli aamulla. Kattokapa semmonen juttu, että taas on Jussaro täyttynyt venneistä. Useampi purjevene ja muutama moottorivenekin. Näin se Jussaro taas jää. Se on vähintään 2 kertaa vuodessa täällä. 16 metriä vettä alla. Kello on 14 yli 7. Tällä vauhdilla ollaan 5 yöllä kotona. Tai Porvoossa. Autopilotti päälle. Ei muuta kuin menoksi. Jos pidetään 5 vauhtia, niin me ollaan 9:30 aikaa suurin piirtein perille. Jos on tommonen 6, niin ollaan joskus 7 aikaa. Eli yhden solmun lisäys on noin 2,5 tuntia. No niin, nyt on tunti tultu. Vähän vajaa 7 mailia vissinkin. Ja miten me niin paljon ollaan tultu? Eikä meillä vauhti on ollut jotakin 5 tai 6. Hybridinä nyt mennään, me veettiin purjeet. Itse asiassa mutta ensimmäinen venekin tuli vastaan tuossa jo tunnin jälkeen. Nyt on ihan liian löysällä nuo tähän hybridihommaankin nuo purjeet. Ne on 30 tuuleen. Välillä päästiin menneen purjellakin jopa vähän matkaa, mutta näyttää, että me ei oikein päästä noilla purjeilla. Nyt ne on liian löysällä. Mutta täällä kun saaristossa menee näiden saarten seassa, niin se puuskittaa, että välillä ei tuule kuin 3 ja sitten yhtäkkiä saattaa tulla 9. Mutta siinä on hirveä ero. Niin kuin nyt tulee tommonen puuska, tuulee 6 ja ihan äsken kun rupesin tää selostaa, niin tuli 4. Sitten tuo tuulen suunta vaihtelee sillä, että me ollaan nyt menty monta mailia samaa suuntaa suoraan, niin välillä tulee 60 ja välillä 20. Et sillä on se on aina niinku haastavaa, minkä takia mä en tykkää mennä täällä näissä ahtaissa paikoissa. Yleensä aina mä pyrin menemään tonne keskelle merta. Niin siellä kumminkin se tuuli suurin piirtein pysyy samasta suunnasta. Tuuli se vastaa, eli mistä tuuleekaan, mutta se on sama se suunta. Ja sitten se ei niin paljon puuskita siellä. Tää on ollut ihan positiivista, että kaikki on nyt tähän mennessä toiminut. Et ei ole mitään niin talven aikana hajonnut. Ja kun meillä oli masto pystyssä tämä vene, niin sitä mietti, että onko että mitä se tekee tämä vene tuolla ulkona, mutta ei se, kaikki on kyllä pysynyt hyvänä. Tässä vähän näet, että otetaanpa tuon kassi pois. Vähän on sotkusta vielä. Tommonen ero on, niin tuossa on se vanha lattia ja tuossa on lakattu lattia. Niin nää mun pitää käydä vielä kaikki läpi, niin täällä yllättävän paljon on näitä, kun nää ei lähde pois purkamatta kalusteita. Taas on vähän semmonen ahas kohta, siinä on tuossa saari, niin ei oo kaukana tosta väylältä. Ja sitten tuolla on merkki tuolla ihan eessä, pikkusen saattaa näkyä siellä. Sitten käännytään vähän tuonne päin. Tässä on tämmönen, mutta tää on helppo, kun tuossa on väylä ja nuo merkit, niin se on, ei tarvitse sillä lailla niin jännittää tämän kartan suhteen kummiskaan. Sehän lähtee tuonne päin vähän. Tuolla näkyykin tuo punainen NYT. Nyt meet suurin piirtein oikeaan suuntaan. Näetkö sen? Joo. Joo, mehän pitää sitten katsastaa tämä vene, kun saadaan vaan se tonne perille. Niin katsoa, että miten oliko niitä katastuksia vielä. Tai sitten soittaa katastajalle, että voisiko se käydä katastamassa tämän. Niin saadaan tälle vuotta katsastus venneelle. Viime vuonnahan meillä ei ollut, kun emme oltu
oltu täällä, niin sitä ei katastettu, mutta nyt kun ollaan taas, niin nythän se pitää katastaa. Ja se mikä hyöty niistä katsastuksista muutenkin on, niin siinä sitten monesti herätellään silloin aina niitä turvallisuusjuttuja samalla, että miten nyt on niin nämä turvallisuuspuoli kunnossa. Ootko miettinyt jotakin tiettyä asiaa? Että kyllä niistä sillä on niin hyötyä ja monesti vakuutuksissakin on, että saa pienen alennuksen vakuutuksista. Saateltiin ruveta pientä taukoa pitämään, niin tuleeko se kukkaan teistä tuuraamaan sillä väliin? Vähän tästä lähdetään tonne vasemmalle päin. Muutama purjevene on tuolla kauempana merellä, missä meidänkin olisi kannattanut olla. Niin ihan vaan sen takia, että kun tää niin heittelehtii tuo tuuli tässä, niin me varmaan olisi purjella päästy aika hyvin. Todennäköisesti nopeampaa kuin mitä nyt tuolla moottorilla. Mutta mä nyt en lähde tuota reittiä, ei uskalla sammuttaa nyt tätä systeemiä, kun meillä sitten katoaa pian reitti kokonaan. Raahkaa sitten tähän päälle vielä. Mulla on ollut tutkakin päällä. On tutkasta katsellut. Samalla ettei tuu noita aluksia. Sekin lähti toimimaan. Ensin ajattelin, että se on mikä siinä, että kun se ei näytä kuvaa. Yritin asentaakin mukaan sitä tuonne plotteriinkin. Ei mitään tapahtunut. Niin mulla ei ollut päällä se. Se on, kato, siellä pitää tuolla käydä semmonen nappi painaa. Pikkusen vielä löysillä on, mutta tuota ei saa ihan pois läpätystä tuolta keulan purjesta, niin kuin siitä on ollut monesti puhetta. Siitä on mennyt rikki se. Tuo vihreä pitää kiertää, tuo merkki tuolla. Seitsemää mennään ja ollaan Porkkalan kohdalla. Porkkalan majakka näkyy tuolla eessä päin. Ja nyt ollaan niin täysillä purjella menossa. Semmonen 6 tuulee suurin piirtein. Ja tässä on nyt vähän tämmöistä isompaa vettä. Niin se tulee vähän tasaisemmin tuo tuuli. Niin pystyy täällä tai niin helppo purjehtia. Niin vaihdettiin sitten tuo keulan tuo iso kenua. Eli meidän päämoottori laitettiin paikalle. Mukaan se Upinieme. Tuolla näkyy joku torni. Ja se majakka on tuolla suoraan tuolla noin. On siihen vielä matkaa joitakin maileja. Ja Porkkala on, se on niinku jossakin tuossa noin. Kai. 5.2 eli vähän heikenti tuuli 5.5 ja 5.6 kuljettaa. 70 asteesta tuulee. Vähän näyttää heittelehtivää. Äsken oli 80. Toki se aina tuo kurssikin vähän muuttuu. Mutta heti pitää ruveta säätään purjeita. Nyt on varmaan aika hyvä. Joo, nyt ollaan sen Porkkala majakan kohdalla. Tai nyt ihan kohdalla olla, mutta hyvin lähellä ollaan jo. Syötiin tuossa leipää ja eikä me pikkuhiljaa tässä päästä nauttimaan taas tästä purjehushommasta. Nythän me ollaan purjehuttu pitkän matkaa ja tulee useampia venneitä vastaankin.
Y, K, K, N, V, Q, 6 venettä vastaan ja yksi justiinsa meni tosta meidän ohi. Semmonen, huomasitteko, oli semmonen nopea istuminen. Römähin tähän penkille. Tasapaino eli ongelmia nämä. Nyt varmaan mennään lujia. Äsken tuntuu siltä. Tää on sillä olisi tuo reitti, mitä me nyt on menty, niin se olisi aika hyvä semmonen kisareitti purjehukseen, kun siellä ei joutuisi koko ajan säätämään. Löysään kiristää, löysään kiristää, löysään kiristää. Kattokaapa, siinä varmaan aika lähellä jo noita venneitä. Sieltä mennään moottorivenemestä ohi. Siellä. Ja moottorivene tulee vastaan ja siellä on niitä purjeveneitä. Nyt rupeaa kato actionia olemaan, kun kello on puolipäivä. Siinä. Mikä se oli? Ei tunnistanut venneiden merkkejä. Pitääkö meidän taas käydäänpä katsomassa taas, että pitääkö säätää purjeta. Mennäänpä nyt vähän varovaisemmin, kun äsken oikein rymähettiin tonne. Eli tuonne kurkataan nyt ensin. Ihan pikkusen pitäisi nyt kiristää. Ei silti laitaviista vielä vettä. Ei olla niinku lähellekään vielä kallellaan. Sanotaanko sillä. Nyt on semmonen tunne, että mennään yli 6. 7,2. Tuossa on se majakka tuolla. Näkyy hyvin himmeästi siellä. Kattokaapa, jos zoomata. Porkkalan majakka. En minä tiedä onko se oikeesti, mutta meille se on. Porkkalan selällä ollaan. Porkkalan selkä on ollut just semmonen niin kuin se on aina, että hirviää puuskatulta ja yhtäkkiä saattaa tulla vastaan. No tehnyt kaikenlaista. Me on laitaviistänyt vettä ja välillä ollaan menty vastatuuleen, välillä myötätuuleen. Ollut kyllä jännä taas tämä. Mutta paljon tulee venneitä vastaan, niin ne on kaikki, yhtään ei ole samaan suuntaan menossa kuin me. Ja kun me mennään nyt tällainen, ei nyt tiukasti vastaiseen, mutta tällä, että 45-30 asteeseen ollaan menty. Niin onko ne sitten kaikki nämä kanssakulkijat ottanut sen neuvosta vaaria kahtoneet, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Niin ellekää menkö siihen suuntaan, vaan menkää just toiseen suuntaan. Kun meillähän on se vastatuuli aina se sopiva semmonen riittävä haaste, että saa homma saatte. Vai onko se, eikä se sillä lailla ole varmaan. Sanoinko mä, että 34,4 on vielä jäljellä. Helsinki on 10 mailia, eli 18 kilometriä noin. Se 10 parin tunnin päästä ollaan Helsingissä. Porvoossa ollaan 6,5 tunnin päästä. Näistä lähdettiin menemään. Vaan yksi purjevene tuossa meidän eessä. Se ei ole meidän eessä, mutta se on meidän etupuolella. Onko se oikein sanottu? Tiukasti vastaiseen 3-5 mennään. Tai tiukasti vielä päästäisiin pikkusen jyrkemmin menemään. Mutta tuolla näkyy vähän kai sitä toista venettä. On kyllä paljon ollut veneitä liikenteessä. Se on ihan minun mielestä positiivista, että on veneilijöitä. Nyt ollaan tässä laivaväylällä, missä menee näitä matkustajalauttoja, niin tässä jännitetään, että sieltä on mikä Victoria tulossa tuolta. Kattokaa paikon. Aissi huutaa koko ajan. Ja me ei vielä olla
ehkä tuo Victoria pääsee menemään, mutta nyt lähti joku Ekerlaini tuolta, joka sitten voi ollakin meille vähän haastavampi homma. Mennäänkö me sitä yhtä kylttiä päin? Tuo Ekerlaini kerkeää mennä kevyesti, mutta taas sitten tämä on arvotus täällä. Tää Victoria 1. Sillä on 14 solmua vauhti. Ja tämän mukaan nyt näyttäisi vielä, että se on menee 7 mailia 17 minuuttia. Ollaan lähimmillään 17 minuutin päästä. Mutta kun me kohta käännytään tonne päin, niin sitä ei voi tietää ihan varmaksi nyt. Joo, Ekerlaini kerkesi mennä hyvin ja siellä vielä Tallinki tulee. Se on vähän tiukempi. Puolen mailin päästä oltaisiin nyt menossa. No ei se sekään hirviä läheltä mennyt. Se oli varmaan se puoli mailia. 0,4 mailia. Niin se oli. No niin, matka on edennyt meillä sillä, että 13,6 mailia mennään jäljellä. Ja tässä on vähän kissailtu, tai mä kissailtu, mutta ollaan peräkkäin menty tommosen yhden veneen kanssa. Ei millään meinata ohi päästä. Saatiin me nyt kiinni sen, mutta aina kun tulee tommonen hennompi tuuli, niin silloin me tahtoo olla, että me jäähään sitten. Sitten kovemmalla tuulella niin otetaan sitten aina kiinni tuosta yhtä veneettä. Sitten siinä joku meni moottorilla, että en tiedä mikä accidentti niillä on sattunut. Ja nyt rupesi niin mutkittelemaan, että pitääkö mun ruveta käsi ohjaamaan. Tiukasti vastaseen, 31 astetta. Niinkö ei päästä tiukempaa tällä. Ei pääse. Näin ollaan päästy Kilpilahelle. Enää 6 mailia meillä jäljellä. Eli tunteroinen noin karkeasti, vähän reilu. Ja nyt otettiin sitten purje pois. Me ei jaksa ruveta tähän ryssimään, kun se tuulee ihan vastaan tuolta Kilpilahelta nyt. Kilpilahellahan tuulee aina tosi kovasti ja nytkin täällä tuulee tosi kovasti. Tai sillä puuskittain. Että välillä tulee 5 ja 10 välillä. Niin se on sillä haastava säädellä purjeitakin. Näin se Emäsalon silta näkyy. 17 metriä on alituskorkeus. Meillä on muistaakseni 17,5 metriä. Nyt taas se tykkää noista vihreistä, kato. Noista vihreistä ja viitoista tykkää tämä veneessä aina imme. 17,5 metriä meillä on tuonne antennin nokkaan. Joo, katsotaanpa mihin se menee, kun siellä on tuttuja vastaanottamassa. Sitten anna se kaapo takaisin tänne. Näin me päästiin Porvooseen kotisatamaan. Nyt pakkaillaan vaan romut pussiin ja lähdetään pois. Mitäpä muuta me voitais tehdä? Ei mitään muuta. Kiitos kaikille, jotka tänne asti oli meidän mukana ja nähdään sitten seuraavalla videolla.